Toinen näistä Shimanon ketjuista on mitä ilmeisemmin väärennös. Miten sen erottaa, käydään tänään lävitse niitä juttuja. Niin morjesta. Tuoteväärennökset ja piraattituotteet on melkoinen vitsaus globaalissa markkinataloudessa, mikä tuottaa tietysti ongelmia, ihan taloudellisiakin tappioita niille oikeille brändeille, mutta on myöskin paitsi moraalisesti arveluttavaa, niin voi olla vaikka vaarallista esimerkiksi käyttää jotain huonolaatuista tuotetta, kun luulee käyttävänsä sitä alkuperäisen tasosta. Ja pyörän ketju on yksi potentiaalinen tuoteryhmä tämmöiseen hämäräbisnekseen. Tästähän on sekä KMC että Shimano ainakin tulleet ihan julkisuuteenkin ja varoittaneet, että katsokaa tarkkaan, mistä ketju ne ostatte. No, mä vähän tarkoitushakuisesti tilasin Kiinasta AliExpressistä tämmöisen Shimanon Ultegra Deore XT-tason 11-vaihteisen ketjun, jotta teidän ei tarvitse. Ajattelin, että katsotaan tässä porukalla ja verrataan sitten tämmöiseen aitoon Ultegra-ketjuun, joka nyt on varmasti paikallisesta liikkeestä ostettu aito ketju. Tämä Kiinan ketju maksoi siis vähän yli 14 € kotiin toimitettuna, joka on siis alle puolet siitä, mitä tämä ketju täällä Suomessa maksaa. Ei se kaikki erotus varmaan katetta ole. Lähdetään katsomaan ensin paketista päältäpäin, että mikä tässä voisi olla sellaisia varoitusmerkkejä. Äkkiseltähän nämä on ihan samanlaiset, jos jätetään se huomioon, että tämä on vähän kuljetuksessa kärsinyt tämä Kiinasta tullut paketti. Mutta muuten niin täydestä menee niin sanotusti. Eli jos tämä on väärännös, niin on kyllä erittäin hyvin tehty. Ensimmäisenä tietysti huomiota herättää tämä pieni värisävyn ero. Eli tämä on vaaleanman sininen kuin tämä Shimanon oma. Ja mulla on tuossa muitakin niin sanotusti aitoja ketjuja, niin nämä on samanvärisiä, mutta tämä on hitusen vaaleanman sininen tämä oletettu väärennös. Sen lisäksi tämä paketin pinta, tämä kiiltelee eri lailla. Tässä on ihan niin kuin tämmöinen muovinen pinta, kun tämä on tämmöinen enempi matta, tämä alkuperäisen ketjun paketti. No, jos katsotaan näitä merkintöjä, niin siellä on käytännössä samat asiat. Okei, täällä on vähän niin kuin hoikemmat fontit ja logotkin on vähän niin kuin ohkaisemalla viivan paksuudella. Yksi ero tulee heti tuosta e-bike rated, niin tämä E on ensinnäkin eri mallinen ja tämä on valkoinen, kun tämä on tuolla hopeavärillä, millä tämä muukin paketti. Eli taas jos katsotaan täältä muita, ja no toi ei olekaan e-bike, mutta tässä toinen esimerkki, niin alkuperäisessä se on hopeavärisellä tuo E. Siinä on yksi ero. Sitten yksi, mitä on niin kuin maailman sivun ollut, on se, että silloin kun paketissa on tämä pituuden vaihtoehto, niin tässä se on printattu tähän pakettiin. Shimanon aidossa ketjussa se on aina käsin merkattu sinisellä kynällä. Jos katsoo pari vuotta sitten, miltä kopioketju näytti, niin esimerkiksi nämä kaikki palkit täällä ylhäällä oli valkoisia, mutta nyt nämä on aivan oikein hopeavärisiä, nämä Ultegra-tason ketjun 2 ensimmäistä palikkaa, mutta tämä isompi palikka, tämähän ei ole linjassa näiden hopeaväristen kanssa. Kun ne täällä on kaikki alareunat samalla viivalla, niin täällä tämä valkoinen, koska se on jotenkin erilainen se printtausprosessi on ollut näiden hopeisten suhteen, niin sitä ei olekaan saatu ihan täsmättyä tähän valkoiseen. No sitten tämä tarra, tämä onkin mielenkiintoinen juttu. Eli Shimanolla on tämmöinen anti-counterfeit program ollut ainakin alkuvaiheessa ketjuihin, glosseihin ja polkimiin, jotka ilmeisesti on niitä useimmiten väärennettyjä tuotteita, niin tämmöinen tarra, millä sä voit kännykkäappilla tsekata, että onko tämä ketju aito. Eli tämä on tämmöinen kaksikerroksinen tarra, jonka alla on sitten tämmöinen koodi. Ja se pitäisi nyt sitten kännykällä skannata, ja tämä heidän sovellus antaa sitten tuloksen, että onko potentiaalinen ongelma. Mutta vaikka tämä löytyy Shimanon suomenkielisiltä sivuilta tämä ohjelma, linkki sinne, niin sitäpä ei voi Suomessa käyttää. Mä kysyin Shimanolta, miksi näin, mutta en ole saanut vastausta. Eli todennäköisesti ei olla sitä potentiaalisinta kohderyhmää, koska tässä Suomessa ostetusta ketjupaketista ei löydy tuota tarraa, Kiinasta tilatusta on. Ja olettaen, että tämä on väärännös, niin varmaan kaikissa paketeissa on samanlainen tarra, josta sitten toki heti kärähtäisi, jos on sillä sovelluksella skannaisi, koska sen pitäisi olla yksilöllinen kussakin ketjupaketissa sen koodin, mutta sitä nyt ei pystytä tässä todentaan, koska tuo sovellus ei toimi täällä. Mutta jatketaan tämän paketin ihmettelyä. Paketin takaosa.
periaatteessa samat tekstit, vähän eri lailla asemoitu, voisi olla oikeastikin, niin yksi, mikä on perinteisesti ollut näissä väärennöksissä aina se paljastava juttu, on se, että tämä EAN-koodi on printattu tähän pakkaukseen, kun se oikeasti tämä on tarra. Ja jälleen kerran, jos katsoo näitä muita esimerkkejä, niin tarra näissä kaikissa Shimanon ketjupaketeissa on, mutta tämä on suoraan tässä paketissa, että se on niin kuin yksi aika selväkin merkki. Sitten on muita vähän tarkempia juttuja, eli tämä kreikankielinen teksti on oikeasti pidempi. Mä nyt en osaa kreikkaa, mutta jos joku osaa, niin voi vahvistaa. Mun mielestä tässä on niin kuin väärä aikamuoto tässä lauseessa. Ja tämä on ollut pitkään näin, että näissä väärennöksissä on tämä lyhyempi muoto tuosta kreikkalaisesta varoituksesta tuosta ketjulukon käytöstä. Mutta ehkä kaikki hämärin juttu on tämä tarra tässä. Nimittäin, tässähän lukee, että Shimano Bige Chance, Manufacturer Wuhan Xixin Trading Company Limited, Wuhan City, Hubei Province, Made in China. Sen verran mä selvitin asiaa, että siis Shimanolla on Kiinassa tuotantolaitoksia 3 kappaletta, josta ymmärtääkseni 2 tekee polkupyörän osia. Sitä en tiedä, tekeekö ketju, ja todennäköisesti ei, koska tässä on printattu näitä Made in Japan. Ja tämä Wuhan City, missä tämä kyseinen firma sijaitsee, niin se on tuo sisämaassa. Ja mä kysyin siltä AliExpressin kauppialta, että miten tämä nyt on selitettävissä. Että tässä on selvästi sanotaan, että tämä valmistaja on joku muu firma kuin Shimano ja on vielä tuolla sisämaassa, jossa Shimanolla ei ole tuotantoa. Miten sä tämän selität? Kun heillä on siis tämmöinen ihan oikein sertifikaatti siellä AliExpressin sivulla, että alkuperäisiä Shimanon osia. Niin vastaus oli vaan, että on ne alkuperäisiä. Yksi juttu vielä näistä pakkauksista, kun täällä on lueteltu näitä eri maanosien vastaavia firmoja, niin täällä lukee Shimano North America Bicycle Inc. Niin perinteisesti noissa väärännyksissä on lukenut Shimano American Corporation, mutta tässä, mitä nyt tuolta tarran alta pilkistää, niin näyttää olevan tämä oikea teksti. Mutta mennäänpä eteenpäin, niin päästään jopa aukaisemaan tämä pakkaus. Eli sieltä löytyy tämmöiset tavarat. Ensinnäkin tämä käyttöohje, dokkari on saman sisältöinen. Tämä on tämmöinen vähän hailakampi kopio tässä kuin tässä, mutta se nyt voisi olla oikeastikin niin. Asemointi vähän erilainen. Ei siitä sen enempää. No tässä paketissahan on tämä vaaleanpunainen tarra, jota olen nähnyt Shimanonkin ketjuissa, joka pyörimissuuntaa takaisin sitä ilmoittaa, että se ei ole symmetrinen. Tässä paketissahan se oli ilmoitettu täällä, toisin kuin täällä. Mutta näitä olen tosiaan nähnyt ihan aidoissakin näitä vaaleanpunaisia tarroja, että siitä ei niin kuin sinänsä mitään. Mutta sitten yksi ihan ilmiselvä juttu. Niin kauan kuin Shimanon ketjussa on ollut ketjulukkoja, niin ne on erikseen pakattu. Täällä ne on pistetty tämän ketjun kanssa samaan pussiin. Tämä on mun mielestä selvä indikaatio, että tämä ei ole Shimanon omaa tekemää. Sitten kun me lähdetään ottamaan tätä pois täältä pussista, niin tämä ketju on kierretty eri lailla. Eli tässä on niin tämmöinen pitkä pötkö, mikä on taitettu kahtia, kun Shimanon ketju on kierrottu spiraalin muotoon. En ole koskaan nähnyt Shimanon ketjua näin pakattuna, se on aina näin. Voidaan vaikka tuosta katsoa esimerkki. Tuo on 11, niin se on todennäköisesti samasta pakasta ostettu, mutta tämä 12 niin ainakin on tullut erikseen. Toinen esimerkki, niin se on spiraali. Ja tässä tosiaan tämä pyörimisjutun tarra on näköjään tässä ketjussa sitten tuossa. Mutta mennäänpä sitten niin kuin rakenteellisiin eroihin. Nehän on sitten semmoisia, jotka materiaalien lisäksi niin vaikuttaa sitten siihen, että miten se ketju oikeasti toimii. Tässä on nyt siis kopioketju, tässä alkuperäinen. Tekstit löytyy molemmista samanlaiset arvattavasti, koska laadukas kopio on. Toki kun katsotaan niin stanssaukset, fontit on vähän eri kokoisia.
Ja esimerkiksi tuossa, missä lukee CN-HG701, niin tämä on kauhean matalakin tämä stanssaus ja sitä väliviivaa ei juuri tuossa ole. Mutta se, mistä nämä kopiot yleensä on perinteisesti kärähtänyt, on siitä muotoilusta, eli tästä viisteestä, joka nyt sitten vaikuttaa siihen vaihtamiseen. Ja täältä tekstipuoleltahan se on symmetrinen se ketju, ja täällä on ihan oikein tehty nämä viisteet tässäkin. Okei, ne on varmaan ehkä millin pidemmälle viety tuo kaari tuolla. Täälläkin ehkä jonkin verran pidempi, mutta täällä varsinkin täällä kohtaa, niin tämä viiste on viety pidemmälle. Mutta tuskin kauheasti vaikuttaa. Sitten jos katsotaan tältä selkäpuolelta, niin okei, nämä on vähän erinäköiset. Mutta tässäkin on huomioitu se, että tämä ja tämä kulma on samanlainen ja tämä kulma on samanlainen. Ihan niin kuin oikeassakin ketjussa. Täällä on viiste ja täällä on pidemmät viisteet sitten näissä nurkissa. Eli tästä tulee se epäsymmetrisyys. Ja perinteisesti huonolaltaiset kopiot niin ei ole tajunnut tätä, vaan se on ollut käytännössä symmetrinen se ketju. Eli tämä puoli on ollut samannäköinen kuin tuo etupuoli. Tämä on taas vähän eri kohdassa tämä loveus ja on vähän eri mallinenkin kuin tuossa aidossa ketjussa. Sama taas täällä, että tämä viiste ei tule niin pitkälle kuin tuossa. Semmoinen näkyy muuten tässä, että tässä Kiinan ketjussa niin tämä holkki, sehän tulee samaan tasoon tämän sivulevyn kanssa kuin tässä Shimano aidossa, niin se on tuolla keskellä, tuo montussa, tämä on pyöristetty tämä sivulevy. Ja tuo holkki on paljon kapeampi kuin tässä. Jos näitä ketjulukkoja katsoo, niin tämä on siis kopio, tämä on alkuperäinen, hyvin samannäköinen, taas vähän eri kokoisella fontilla stanssaukset. Tämä keskikolo on tässä lyhyempi kuin tuossa ja matalampikin. Sitten jos tätä uraa katsoo täällä, niin tässä on tämmöinen selvä hammas, kun täällä se on niin kuin tasapaksun näköinen. Ei kovin isoja eroja siis. Katsotaan sitten, miten nämä painaa. Onko siellä eroa? No. 263. 261. Eli ei eroa sitäkään saada. Yksi on ero on, että tämä on ihan öljysä toi kopioketju. Shimanon ketjuhan, siinähän on se varastorasva on semmoista sitkeää tavaraa, mutta tämä on ihan märkä tää. Yksi voisi vielä, minkä katsoo, niin toi näyttääkö venymä. Eli katsotaan tuosta Shimanosta. 0.0. Tuo on toinen näyte. 0.0. Niin kuin tietysti pitääkin. Entäs tää sitten? 0.0. Ei siinä suhteessakaan eroa. Tää on muuten jotenkin vempulamman oloinen tää Kiinan ketju. Vaikka tätä venymää ei ollut, niin katsotaan kuinka se taipuu sivusuunnassa. Tää on siis se aito ja alkuperäinen tämä ketju. Tämä on nyt se potentiaalinen kopio. Painaa vielä tuosta samasta kohtaa, niin näkyy, että tämä taipuu enemmän sivuttaissuunnassa tämä kopio, joka nyt on varsin varma merkki siitä, että meillä on käsissä tuoteväärennös, vaikka mä alussa vähän olin jo epäileväinen itsekin, että onko tosiaan näin, niin kyllä se nyt niin on. Mitä käytännön merkitystä tällä nyt sitten on? Siinäpä on sitten 1000 taalan kysymys. Eli jos me tästä tämä moraalinen ongelma, että käytetään tuoteväärennöstä, niin ohitettaisiin ja pistettäisiin tämä pyörään, niin kuinka se kestää käyttöä? Antaako se periksi peräti? Niin en ole ihan varma, että uskallanko kokeilla. Mun oma veikkaus on, että todennäköisesti alkuun jo lähtee semmoisella sunnuntaipyöräilijän tehoilla polkeen, niin ehkä vähän äänekkäämpi voi olla voimansiirto, mutta todennäköisesti toimisi. Mutta sitten jos se lähtee enemmän, niin varmaan lähtee kulumaan nopeammin, koska tuo taipumatestikin jo sen näytti, että
Siellä on valmiiksi välyksiä jo ja tuo rakenteellinen ero. Ja materiaalistahan meillä ei ole mitään takuuta, eli sitten varmaan vaikuttaa siihen kulumaankin, korrosion, sietoon kaikkeen muuhun. Puhumattakaan sitten, että jos siihen pannaan niin enempi tehoa siihen polkimeen, niin kestääkö paikat vai antaako periksi, niin se on sellainen asia, mikä kanssa ei oikein uskaltaisi riskeerata. Mutta summa summarum, niin tuoteväärennöksiä kannattaa varoa, ja ne väärennökset on koko ajan laadukkaampia, paremmin sen esikuvansa näköisiä, eli aika tarkkana saa olla, niin kuin nyt näistäkin esimerkkeistä voidaan ottaa opiksi. Mutta nyt ainakin tiedät, minkä näköisiin asioihin kiinnittää huomioon, jos ketjua ostat vähänkin jostain muualta kuin tunnetusta merkkiliikkeestä. Kesun katit tämän video ja nähdään taas. Moi moi! Ja kirjoita muuten videon kommentteihin myöskin, jos olet tietoisesti ajanut kopioketjulla, minkä näköisiä kokemuksia, kuinka se on kestänyt käyttöön, onko peräti antautunut ja minkälaisissa kilometreissä.